Morjens. Bemariin saatiin viimeinkin turvakaaret valmiiksi. Se on taas askeleen lähempänä sitä ajanhetkeä, kun päästään radalle ajamaan. Tää tulee olemaan viimeinen videosarja nyt tätä turvakaariasiaa. Sitten siirrytään jo seuraaviin aiheisiin seuraavissa videoissa. Tämmöisestä pellinpalasta 3-millisestä muotoileminen ei ihan helppoa ole, kun joka suuntaan täytyy saada taipumaan sitä. Mutta mä halusin sen tässä nimenomaan tälle kuperalle osuudelle tänne aika ylös tänne iskaritorniin. Tossa on varmasti semmoinen jäykkä kohta. Tämähän on tämmöistä jotain, nämä autopellit tämmöistä syvävetolaatua, eli aika pehmeitä. Tuohon se varmaan migillä nyt menisi. Ja tuohon tietysti sitten se putki kiinni. Ei ihan kauhean nätti pala, mutta mä luulen, että se menee ihan jees tossa. Sinne tuli nyt tuo iskaritorni vahvistus. Ei nyt mikään varsinainen taidon näyte. Ihan hyvin se siinä nyt tuntuisi olevan. Jäi aivan jäätäviä rakoja, mitä tuossa piti täyttää, ja hirvittävä määrä lämpöä. Koko kappale on aivan sininen tosta, mutta ei se välttämättä nyt ihan kriittisin paikka ole, että menkö nyt ihan tolla. Ja sama täälläkin jäi vähän liian isot raot, ja hiljaksin kun sulattelee ja tuolla paineilmalla jäähdyttää, ettei se mene ihan överiksi eikä keitä koko kappaletta, niin lopputulos on ihan ok. Toiselle puolelle sitten onkin vähän ahtaampi tää rako, ja mä tänne nyt on jo suojannut näitä kaapeleita ja tätä mikä tää nyt on, ECU, DME, ECM, vai mikä tää on? No anyway, mikäli ei onkaan näissä, miten sitä kutsutaan, mutta tohon pitäisi nyt tehdä lappu, ja kun se pitäisi moneen suuntaan vähän olla taitettuna ja tälleen kuperasti, niin tässä auttaa, jos on joulutorttuja tehnyt aikaisemmin, niin se kokemus hyödyttää tässä. Sellainen siitä nyt tuli. Sitä on nyt hakattu ja hiottu ja hitsattu kulmat kiinni, ei mikään kovin kaunis kappale, mutta siihen se nyt sopii ja voidaan siihen hitsata. Se on semmoinen kuitenkin vaan tukilappu. Toinen puolikin on nyt siinä heftattuna, ja toi kulmarauta oli siinä sitä varten, että kun mä tein tuossa pöydällä noin hitsaukset loppuun, niin ettei se sitten lämmön vaikutuksesta lähtisi ihan vetelemään. Ja ihan hyvin se nyt näyttää toimivaa, että kun se laittaa takaisin, niin kaikki välykset ja saumat on aika nätisti tossa. Vedetään nää tikillä ja toi tonne autoon kiinni sitten tuolla migillä. Siellä on nyt iskaritornin vahvistukset paikallaan, ympäri hitsattu. Molemmat on siellä. Putkista puuttuu siis enää ainoastaan nämä vinotuet tosta. Ja tässä vaiheessa oikeastaan nyt on aika laittaa penkki paikalle, jotta nähdään, että minkä verran siinä on tilaa. Vielä ennen penkkejä kannattaa laittaa tämä rattiputki paikalle, jotta saadaan ylipäätään tää tästä pois edestä, eikä se revi sitä penkkiä, kun sitä asennetaan, ja myös samalla saadaan säädettyä se penkin sijaintikin kuntoon samalla. Ja sitten täytyy tämä alkuperäinen räkki, mikä tässä on, pitää tätä kojelautaa virittää tohon, jotta saadaan siihen se rattiputki. Näyttää siltä, että joudutaan modailemaan aika paljon, eli saamaan nämä päät pois ja miettimään sitten, tarviiko se jotain lisää kiinnitystä, koska näistä päistä ei tule mahtumaan tonne enää oikein. Jos saataisiin sulakeboksi pidettyä tuossa kiinni oikeassa paikassa, niin se olisi ihan kiva. Ja sitten tietysti kojelauta saadaan nätisti tähän. Varmaan voisi kehittää sitä hommaa sitten vielä joskus niin, että hävittäisi sitä räkiä ja tekisi ihan oikean poikkiputken tähän
Mutta nyt jotenkin sille virittelylle, että mä saisin kaikki sitten asemoitua kohilleen sitä kojelautaa varten, niin ei riitä paukut kyllä siihen. Ja moni sitä näyttää näin tekevän, niin mennään mekin nyt tällä. Vähän piti tuunata, leikata nämä päät pois tosta räkistä. Se on nyt kuitenkin tukevasti kiinni, eli tää ranttiakseli on siinä ihan hyvin ja se on tuolta välistä kiinni, eli saadaan kojelautakin siihen. Tuolta joutuu pikkasen runnomaan tuota päätä, että mä en usko, että mä sitä sulakeboksia ihan alkuperäiseen paikkaan siinä saankaan enää. Ei sillä niin väliä, pääasia, se on siinä. Saatiin tää tohon kiinni. Sitten olisi sen penkin vuoro. Ja nyt tällä kertaa mulla on ollut tähän asti vaan nämä Autoracingilta hankitut penkkiraudat. Mä kyllä mielestäni ostaessa sanoin, että semmoset raudat, jotka 4/6 menis suoraan ja näähän on kuitenkin E36 raudat eikä ne tähän nyt suoraan sovi. Mä sitten jälkikäteen kyllä kysyin sieltä, että mites kun nää näin, mutta eivät kuulemma olleet sanoneet, että sopii 4/6. Voihan se asiakaskin olla väärässä, voi olla, että on sitten ymmärtänyt jotain väärin, mutta noin saa nyt mennä sitten vaihtoon. En mä ala niitä nyt sitten mitenkään tuunaamaan tähän. Kun mä tiedän, että näitä on näitä 4/6 rautoja suoraakin saatavilla, niin no sitten löytyi Björk Motorsportilta tosta Huopalahdesta, niin sieltä tällainen paketti, missä pitäisi olla 4/6 sopivat suoraan raudat. Katsotaan mitä pitää sisällä. Eli tämmöiset raudat sieltä tuli. Ohje oli, että musta laittaa isot prikat aina alle, ettei ne tuu läpi näistä reiistä. Nämä on vähän väljiä. Mutta joo, kyllä varmaan ihan ok. Nämä toiset raudat on selvästi ikään kuin vähän järeämmät. Nämä näyttäisi olevan 3 millistä. Tää mä sanon silmällä kattoen heti, että tää ei ole 3 millistä. Mitataan se vielä. Se on jotain 2,2. Tää taas on kyllä 3. Joo, no maalipinnassa on vähän niin kuin yli 3. Mutta tää on selvästi jotakin. No se on varmasti 2 millistä ja siinä on vaan tuo maalipinnassa. Tolleen ne lähtee sinne asentumaan. Tälleen tarkoitus. Mittasin, että ne pitäisi olla ok tää väli. Tuolla näyttäisi tuo kierre on lähtenyt ihan vähän korkkaileen tosta. Täytyy katsoa tuolla tapilla, jos mä saisin sen vielä fiksattua ihan kuntoon. Ja kuitenkin aika kriittinen paikka. 4 M10 on tässä kuski kiinni, niin siinä on ihan mukava pysyäkin siinä penkissä sitten, jos jotain käy. Jos ei se siitä lähde oikeeneen, niin tehdään sitten jotain muuta siihen. Penkki on siinä kiinni ja kyllähän se menee näillä raudoilla paikalleen. Mutta kuten näkyy, niin nyt se on tuolla säätöalueen tuonnimmaisessa reunassa jo tää penkki. Ja sitten jos me katsotaan täältä, kun rattiakseli on tuossa alkuperäisellä paikallaan, niin se ei tule tuohon keskelle, eli penkkiä täytyisi vielä saada tonne sisäänpäin menemään ja se ei näillä raudoilla enää onnistu. Eli on se kyllä ihme juttu, että eikö nyt mistään löydy rautoja, jotka sais vaan suoraan pultata paikalleen ja se olisi sillä hyvä. Luulisin näitä 4/6 olevan niin paljon tuossa ratakäytössä, että joku olisi jo semmoiset tehnyt. Mutta ei, tossa on nyt ne 3/6 raudat ja niillä tätä hommaa saanut toimia. Ja näissä sentään on vähän niinku sitä ideaa, että selvästi vie sitä penkkiä, niin kun ne tulee tällä tavalla
tällä tavalla asennettuna, niin ne vie sitä penkkiä tonne niin kuin keskikonsoliin päin. Ja näissä semmoista systeemiä nyt ei ole sitä. Siinä ne nyt on. Mutta en tiedä mitä tälle eteen ja taakse sitä kyllä saa ihan hienosti tosiaan ylös alas liikuteltua näilläkin säädöillä, mutta tuonne sisäänpäin se ei enää enempää mene. Ratti ja ratin keskiö tuli myös tuosta Björk Motorsportilta ja tää pitäisi suoraan sopii 4/6. Katsotaan kun käy. Mä laitan tuohon videon loppuun hinnat mitä näistä tuli sitten nyt just tarkkaan muista, mutta ei kovin kalliita juttuja ja olisiko ratti ollut jotain 5-60 luokkaa ja se olisi tollanen aika perusmalli. No nyt ne olisi tuolla tavalla virittelemällä, eli mä laitoin tämän toisen raudan tänne alapuolelle, että sen sai vedettyä mahdollisimman tonne laitaa. Ja täältä on nyt kaikki sitten taas täällä laidassa, mutta silti jää tää välimatka on nyt sentin liian pitkä. Ja vaikka niitä kuinka tuohon nyt asettelee, niin ne ei siihen niinku paremmin asetu. Ja nyt ne olisi niinku edes kutakuinkin tää keskilinja tuossa rattiakselin keskellä, niin kuin se 4/6 pitäisi olla, mutta tää juttu ei kyllä vakuuta mua ollenkaan. Mä en tällä tavalla sitä voi jättää. Mä taidan tehdä kyllä nyt tässä vaiheessa niin, että mä käytän nämä alun perin ostamat raudat, ne on paljon järeemmät. Ja täytyy katsoa sitä sääntökirjaa, että miten se pitää tehdä tää lattiakiinnitys, kun se on paras nyt tehdä itse. Ei näitä rautoja nyt ilmeisesti saa sitten, tai ainakaan mä en ole onnistunut nyt hankkimaan sitten, vaikka kaksi kertaa jo ostanut nää. Mutta tällä systeemillä mä saan nyt testattua tuota penkkiä tuohon paikalle. Tärkeää on tsekata säädöt, että miten se suurin piirtein osuu ja jotta saadaan tää yksi putkikin katsottua, että se ei tule siihen tielle. Niin siitä sitten pannaan vaikka eteenpäin. Mä tiedän johonkin muuhun prokkikseenhan joku näitä varmaan voi käyttää, mutta en mä kyllä tällä tavalla sitä laittaisi. Tähän kun tulee kunnon voimat päälle, niin musta tuntuu, että tän niin kuin jo vääntyy jo pienestäkin voimasta, niin lähtee jo niin kuin nouseen tuolta. Se alkaa olemaan tuossa suurin piirtein se ajoasento ehkä vähän. No tää auto nyt on niin kuin, tää ei ole aivan suorassa, eli siinä on vähän nokka ylempänä. Niin se voi olla, että sen takia tuntuu, että penkkiä pitäisi ihan vähän vielä nostaa, mutta en jaksa nyt alkaa ruuvaamaan näillä systeemeillä, sitä se on aika lähellä. Ja rattia tuntuu, että pitäisi saada vähän alemmaksi, vaikka siinä on kaikki nuo säädöt on vedetty alas, mutta mä varmaan saan sitä kyllä ihan simmaamalla tätäkin, niin mä saisin sitä pikkasen tosta tipahtamaan vielä, jolloin se olisi aika kohdalla ihan vähän ehkä lähemmäksi penkkiä, jotta saa kunnolla polkimia käytettyä. Kyllä siitä varmaan löytyy. Piti testata kypärän kanssakin juttua. En kyllä nyt yhtään ihmettele, että jengi käyttää niitä irrotettavia ratteja, kun tää kulku tästä alkaa olemaan jo aika ahdas ja ihan kohta tämän kypärän kanssa meneminen tästä välistäkin alkaa olla jo oma haaste, eli pitääkö kypärä laittaa aina vasta tuolla autossa sisällä sitten päälle. En tiedä. Toinen juttu, minkä mä huomasin, että kun mä tein nämä tämmöiset V-maalliset kattoputket ja siinä oli ideana se, että jäisi kypärälle tavallaan tilaa, niin nyt
nyt oikeastaan tää putki on ihan suoraan tuossa mun kypärän yläpuolella, eli näin jälkiviisan ajatella olisi pitänyt tehdä ehkä tää V toisinpäin, jolloin olisi oikeasti jäänyt tuota tilaa. Jotenkin se silloin oli, mä oon nähnyt, että näin näitä ehkä useimmiten tehdään, että tossa jäisi sitten sille kuskille tilaa. No, itse kun on pikkasta vajaa 180, niin kyllä tosta nyt löytyy, ei osu kypäräkattoon ja tuolla pärjää. Ja mitä se AKK nyt sanoo sitten tuosta putkesta? Eli ylhäältä maks 300, oviaukon takareunasta maksimissaan 250 ja tuohon väliin pitää jäädä minimissään 300. Katsotaas. Joo, ainakin se toteutuu todella helposti se 300 eli se A-mitta mikä oli ja melkoisen reilun pätkän. Jaa, no hetkinen, pitääpä katsoa. Se oli niinku oviaukosta. Onkohan se tää oviaukon taimainen kohta, toi B-mitta, mistä se mitataan? Maksaa 250, kun tässä koupessa tää oviaukko on vähän tällainen niinku kapea. No jos otettaisiin tuosta puolesta välistä, niin kyllä se aika reilun putken silti sallii tohon, että mä nyt muutenkaan sitä kovin pitkälle tänne eteen olisi vienyt. Autossa on nyt kaikki mahdolliset putket laitettuna, mitä siihen tulossa. Ihan kaikkia saumoja en ole loppuun asti vielä tehnyt. Mulla on tuossa lisäaineet loppu ja saan tuossa paremman kaasusuuttimenkin, niin mä teen sen loppuun myöhemmin. Mutta tässä vaiheessa pitäisi sitten sen AKK-säännön mukaan ristikkomaisiin kohtiin täytyy tehdä vahvistukset. Eli tehdään semmonen peltilevy U-muotoinen, joka sopii tuonne kattoonhan ei tarvitse, koska siellä ei ole ristikkoa. Myöskään oviputkissa ei ole ristikkoa, joten ainoa mihin se tarvii pitää tehdä tuohon. Sääntökirjaa yrittänyt katsoa, että mitä se sanoo tästä. Sääntökirja sanoo siitä vahvistuksesta, että se pitää olla tämän mallinen, ja kun mä kaivoin itse asiassa tässä printissä ei sitä tarkkaan kerrota, mutta se kerrotaan noissa muissa kohdissa. Eli tämän sivumitta saa olla maksimissaan, tai saa olla 2-4 kertaa tämä putkihalka, siellä 76 vastaan 52. Siellä saa olla tollainen säteellään oleva helpotus tuolla kärjessä, eli maks 1,5 kertaa putkihalkasia. Reijän saa tehdä maksimissa halkasijaltaan putken halkasia, eli ja vähintään 1 millistä levyä. Mulla 1,2 tuossa on, toinen on 0,75, joten eiköhän tehdä sitä 1,2 nää sitten vaan. Ja tehdään tuo reikäkin siihen keskelle, mulla on ne työkalutkin millä siihen saadaan. No nyt alkaa löytyä tää muoto, mitä mä tässä haen vähän, ja tää on aika lailla maksimi mitä se saa olla sen AKK-säännön mukaan 2 tällaista, eli molemmin puolin, ja tuohon voi laittaa reikä keskelle. Niin kuin näkyy, ihan muutama harjoituskappale se vaati ennen kuin se lähti näyttää siltä mitä se pitäisi.
sellainen kappale sitten tuli. Tähän piirtelin jo vähän näitä apuviivoja ristiin rastiin ja tuohon tuli reijät. Tollanen joku tuohon kohti. Ja päästään testaamaan näitä 5 työkalujakin, mitä tuli eBaystä hankittua. Tää on kyllä aika stydiä tää pelti, että olen vähän huolissaan, että mä olin ajatus, että mä saisin sen taivutettua vaan silleen, että mä sen vaan painan tosta pyöreäksi. Katsotaan kuin tässä käy, että joutuuko sitä jollakin vähän hakkaamaan tai tuolla prässillä painamaan. Tehdään ensin ne reijät kuitenkin. Okei, tähän mennessä näyttäisi ihan hyvältä. Työkalut toimii. Nyt tuleekin jännittävä paikka, saanko mä taitettua tätä kunnolla. Kyllähän se näyttää siihen sopiva ihan ok. Vähän hitsaa alulle ja naputtelee noin kiinni tai puristimella laittaa, niin mä luulen, että siitä tulee ihan täydellinen. Tehdään vielä toinen samanlainen ja toinen alapuolelle ja toinen tuohon. Katsotaan mitä Redkolta tuli postissa. Joo, eli tuohon digipolttimeen kaasulinssi ja sitten tällainen läpinäkyvä, mitä lie pyreksi lasia tää nyt onkaan, niin tää holkki. Se edellinen, mulla on jonkunlainen linssi siinä olikin, mutta muutaman kerran kun hitsasi jotain ja se sylki vastaan sieltä jotain likaa, mitä lie, niin se meni jo vähän niin kuin entiseksi siinä vaiheessa. Niin nämä pitäisi olla ihan todella hyviä tuotteita ja mitä paskempi hitsari, niin sen paremmat laitteethan täytyy tietenkin olla. Tuossa en tiedä, saisiko sitä fokusoimaan. Näkyy, miten tuohon linssiin on jo jotain lentänyt, niin kyllä sillä nyt on pystynyt hitsaamaan ihan ok, mutta arvatenkin se jonkin verran vaikuttaa siihen. Eli tällainen rakenne siitä tuli. Katsotaan kuin se toimii. Ja tietysti paketissa on lisää aineita, mitä on tullut yksi tällainen satsi jo hitsattua, eli kilon verran on mennyt tuohon. Kävi tässä todella outo homma näiden hitsauskaasujen kanssa, eli mä käytän tätä Albe hitsauskaasuja, jota tuolta Motonetista saa. Näitä muuten by the way, tää on jo kolmas pullo menossa, mitä mä käytän tähän kaarien hitsaamiseen. No, mä joudun aika paljon varmistelemaan, eli kaasut on aika isolla ja mä oon niin amatöörihitsari, mutta nyt on uskaltanut vähän kääntää pienemmälle kaasujakin. No se on toinen tarina nyt se, mutta kävin hakemassa eilen uuden pullon ja jatkoin hitsaamista samoilla säädöillä ja mä näytän mitä tapahtui. Eli tässä mentiin sillä vanhalla pullolla ihan ok, ei nyt varmasti mikään maailman hienoin sauma, mutta ihan hyvin se on palannut ja selvästi kaasut suojaa sitä. Täysin samoilla säädöillä ja suuttimilla jatkoin tuolla uudella pullolla. Alkoi tulla tällaista jälkeä. Aivan karmea huonosti palo ja roiski tossa ja muista en lopettaa tää jo hyvissä ajoin.
säädin jossain välissä jopa kaasut aivan täysille, jolloin niin kuin vähän parani, mutta selvästi myös aivan kuraa toi jälki. Mä en keksinyt mitään muuta syytä siihen kuin, että tuossa kaasussa täytyy olla jotain pielessä. Mä menin motonettiin takaisin ja kyllä siinä vanhassakin kaasussa luki, että toi on siis argonia ja tää lappu, mikä siinä motonettiin, sekin väittää, että se on ihan puhdasta argonia, mutta mä en keksi mitään muuta syytä siihen, että mikä siinä voisi mennä pieleen muuta kuin, että siinä on joko vahingossa laitettukin joku seoskaasu tai sitten siinä on jotain epäpuhtauksia. Ne antoi mulle uuden pullon ja aloin tuossa testaamaan ja kaikki toimii taas kuin ajatus. Todella hienosti. Eli kannattaa olla vähän varovainen näiden kanssa, että mitä sieltä tulee, kannattaa testata heti ja yritin vähän etsiä tietoa, mutta vaikuttaa siltä en ainakaan löytänyt, että kellekään muulle olisi käynyt tällä tavalla. Nyt alkaisi olemaan turvakaarista kaikki pakolliset asiat laitettuna. F-ryhmäläisiin on vielä vaatimuksena, että tämä pitää liittää tähän B-pilariin, samaten A-pilarikin, mutta me joka tapauksessa tehdään niitä vahvikelevyjä, mitä mä tässä seuraavaksi varmaan alan tekemään, eli tähän tulisi koko matkalle levy, joka liittää sen tähän A-pilariin. Se olisi tuo F-ryhmäläistenkin säännöissä, mutta muuten varmaan niin kuin pakolliset jutut on tossa. Yksi putki saattaa vielä jonnekin joutuu laittaa. Sitten kun mä saan penkit paikalle, niin näkee, että mistä kulmasta turvavyöt tulee menemään. Ja mulla on toiveessa, että mä tuonne taakse, tuonne putkeen, ne osuisi sillä hyvin, ettei ne mene minkään joudu kiertelemään tuolta. Jos ne joutuu, niin sitten vaihtoehtona on tehdä tähän pääkaareen tohon suora putki vielä. Tai sitten tähän takadiagonaaliin. Sekin voi olla, että se menee vähän liian sisälle sitten, että mihin kohtaan se nyt tuleekaan, mutta ei nyt ihan vielä julisteta turvakaaria valmiiksi, eli kyllä siinä jonkun verran vielä nämä ehkä voisi sanoa, että kuuluu kyllä niihin kaariin. Ja sen jälkeen totta kai peltityöt kyllä jatkuu tuonne taakse, sen peitelaput, mitä mä jo aloitin ja tänne on jo hitsattu. Voi olla, että nämä kynnykset, voi olla, että mä jatkan niitä ensi syksynä, jos saadaan tää auto nyt vähän liikkeelle ja eiköhän se rakenteellisesti nyt kestä sen verran tuo kynnys, vaikka se jonkin verran varmaan kantaakin, mutta päästään ainakin eteenpäin hommissa. Sitten varmaan sen jälkeen siirrytään tuohon perään. Tehdään seuraavaksi ne peltilätkät tähän sivuun, eli tuommoinen 60 milliä leveä voisi mennä täältä alhaalta ylös asti. Niin tämäkin sain korjattua ihan hyvin, kun tuon sauman aukasin ja vedin uudelleen sen vielä ja jonkun verran se tuossa vielä jossakin kohtaa räiski. Siinä oli varmasti jotain hapettumaa, mutta se kelpaa nyt. Se on aivan hyvä tollasena. Tällaiset niistä nyt tuli. Ja suurin piirtein siinä olisi sen paikka.
En tiedä lähtikö vähän lapasesta näiden vahvikelevyjen tekeminen, mutta niitä olisi siinä nyt tulos vähän joka paikkaan ja ei nää ihan turhia pelkästään ulkonäön takiakaan ole. Toi tulisi tonne. Eli kun tää häkki on lujasti liitettynä nyt tänne lattiaan tässä korissa, niin mitä ylemmäksi näitä levyjä saadaan ja kytkettyy sitä koriin kiinni, niin se jäykistää huomattavasti sitä koko rakennetta vielä ja varsinkin on ymmärtänyt, että se sitä korin semmoista kiertoliikettä ja värähtelyä pitäisi ehkäistä tosi paljon. Okei, hitsaustyöt on saatu päätökseen. Sinne tuli laitettua aika paljon noita vahvikelevyjä ja ne nyt on ehkä vähän osittain ulkonäköseikkojen vuoksikin siellä. Nämä nyt on aika hyviä. Mä luulen, että kaikki nämä vahvikelevyt, jotka on täällä ylhäällä, jotka liittää tämän häkin tähän kattolinjaan, niin mä uskon, että ne on todella hyviä. Eli siellä on nyt ikään kuin pitkittäissuuntaista tukea, mutta myös poikittaista. Eli tämä korin kiertyminen ja semmoinen heijaaminen eri tahdista häkin kanssa estetään näillä. Ja ainakin teorian mukaan huomattavasti vahvistaa koko systeemiä ja tuli sinne nyt laitettua, nämä nyt on ehkä sitten jotain vaan fiiliksen mukaan sinne heitettyjä ja pätkähitseillä sinne liitettyjä ja tulipahan niitä nyt tehtyä. Eli nyt alkaisi olemaan koko homma valmis. Kaikki putket, mitä tähän mennessä voidaan laittaa, niin on siellä nyt paikoillaan. Pieni mahdollisuus vielä, että kun mä saan sen penkkiraudat, niin nähdään se penkin kunnollinen sijainti. Katsotaan vielä, että tuleeko vielä turvavyöputki, mutta niin vähästä kiinni, että voidaan sanoa nyt, että turvakaaret on valmiit. Nyt tehdään tänne vielä peitelaput päälle, eli tosta ajatus on, että mä poraan siihen iso reiä ja sen jälkeen halkasen ton levyn kahtia ja muotoilen sen sitten siihen. Nämä olisi tänne tarkoitus nyt muotoilla. Ehkä helpoin hitsata vähän alulle ja naputella loppuun vasaralla. No niin, sinne ne pellinpalat on nyt hitsattu. Ei viitti nyt kovin läheltä kuvata. Ihan ok ne siellä on, mutta ei niin nättiä joka puolelta. Siinä ne turvakaaret nyt on. Mä aloitin ne tuossa huhtikuun loppupuolella. Nyt on elokuun puolessa välissä. Mä laskin, että noin lähemmäs 200 tuntia meni aikaa. Täytyy muistaa, että mä olen siinä mielessä amatööri, että oli ensimmäiset kaaret, mitä mä teen ja jouduin vähän tuossa hitsaamistakin treenailemaan. Ihan hyvä lopputulos kuitenkin ensikertalaiselta. Hitsauskaasua meni noin 2,5 pulloa, tuollaista 11 litran Albe-pulloja. Mä olisin voinut vähän varmaan virtauksiakin vähentää, mutta mun täytyy aika paljon varmistella sitä, ettei ainakaan siitä jää kiinni hitsauksen laatu. Vähän reilu kilo hitsauslankaa taisi mennä, niitä lisäaineita. Niin kuin sanoin, lopputulokseen on kyllä ihan tyytyväinen. Hyvin se sujuu. Nyt päästään seuraavalla videolla keskittyä johonkin aivan muuhun, todennäköisesti tuohon perään. Niin vielä kysymykseen, että kannattiko turvakaarien tekeminen itse sen sijaan, että olisi vienyt jollekin teetettäväksi. No mä hankin tätä varten noin 2 000 € edestä digivarusteita. Ei missään tapauksessa pakollinen, osan toi Mikilläkin tehnyt. Itse tykkäsin siitä enemmän vaan, on siistempää jälkeen ja mukavampaa. Putken taivutin 900 €. Putkiin meni yhteensä noin 530. Siinä olisi varmasti semmoinen 100 € edestä semmosia sudeksi menneitä kappaleita ja muuta sössimistä, minkä olisi voinut säästää. Kaasuja lisää näitä 240. Eli yhteensä materiaaleihin suoriin voisi sanoa, että semmoinen vähän alle 800 €. Mä olen laskenut ja kysellyt tarjouksia, niin teetettynä tällaiset putket olisi jotakin 1600–2000 € välissä, kun tehdään täydet F-ryhmäläisen kaaret. Ainakaan tällä seudulla
mä en jotenkin onnistunut löytämään, enkä usko, että ihan tonnilla onnistuu löytämään kaariin muuta kuin ehkä jotain jokkisputkia sitten. Niin siitä voisi laskea, että olisiko se säästö ollut jotain tonniluokkaa, kun tosi itse teki. Töitä mä tein tässä 200 tuntia suurin piirtein karkeasti arvioiden ja sitten jäi tuntipalkaksi noin 5 euroa. Moni, joka haluaa vaan radalla ajaa, niin ei ehkä ymmärrä tätä, että minkä takia tekisi näitä itse, mutta rakentelijat varmaan ymmärtää, minkä takia mä ehkä vieläkin valitsisin kuitenkin sen, että mä teen mieluummin itse, kun teetä näitä juttuja jollakin muulla. Eli omasta mielestä tämä on ollut ihan hyvä kokemus ja sanoisin, että kannatti alkaa itse tekemään putkia.